Moi. Tänään mä ajattelin kuvata, mitä tehdä hiihtolomalla ja silleen. Eiköhän vaan aloiteta. Eli siis ekana te voitte vaikka piirtää, ja mä olin siis silloin mun serkulla. Sitten te voitte vaikka leipoa, ja sitten te voitte mennä pihalle. Ja mä hyppäsin tuonne lumikasaan, mutta se ei oikein näyttänyt hienolta. Mä yritin, että se olisi näyttänyt hienolta, mutta joo. Sitten te voitte esimerkiksi mennä ottaa kuvia. Tässä oli kaksi kuvaa, mitä me otettiin. Sitten sä voit syödä jotain hyvää. Me oltiin justiin leivottu tommosia keksejä. Ja sitten te voitte mennä pulkkamäkeen. Ja toi on siis kuvattu kauan sitten. Eli siis tää video oli tässä. Tää oli aika lyhyt, mutta toivottavasti silti pidit tästä. Ja somet sä löydät alhaalta. Se olisi moi moi!